Näin. Nyt on nauhoitus päällä ja moikka vielä kaikille ja kiva, kun pääsitte osallistumaan. Ja, tänään me jutellaan musiikista, eikö vain? Näin. Täällä ja muistakaa, nämä on sellaisia tunteita, että saa puhua niin paljon kuin huvittaa ja tärkeintä on puhua juuri tosi paljon. No, täällä on musiikkiin liittyviä sanoja. Laulaja, bändi, biisi, laulukappale, laulun sanat, laulusävel, melodia, keikka, festarit, fani, konsertti, jamit. Onko täällä sellaisia sanoja, minkä merkitystä et tiedä? Onko outoja sanoja? Jamit. Jamit, joo. Onko joku täällä paikalla, joka tietää, mitä tarkoittaa jamit? Varmaan se tarkoittaa, kun musiikot improvisoivat yhdessä saman aikaan. Kyllä, tosi hyvä arvaus. Me ollaan täällä esillä myös tällainen pieni selitys. Eli jamit on tullut englannin kielestä jam session sanoista. Ja juuri tarkoittaa sitä, että se on musiikkitilaisuus, jossa muusikot soittelee rennosti. Eli ei ole mikään konsertti, vaan yhdessä vaikka ystävien kanssa soitellaan tosi rento sellainen ja harjoitellaan. Joo. Se on, eli jammaillaan yhdessä. Soitetaan, harjoitellaan musiikkia, pidetään hauskaa yhdessä. Eli voidaan vielä kirjoittaa tänne, että jamit, musiikkitilaisuus, jossa soitellaan musiikkia. Yhdessä. Rento ja mukava. Joskus jotkut baarit mainostaa, että heillä on jamit, niin se tarkoittaa, että siellä on joku esiintyjä, mutta se on sellaista rentoa. Ei välttämättä ole erikseen lippumaksua tai että siellä vaan soitellaan musiikkia yhdessä. Joo. No jamit oli outo sana. Onko joku muu, mitä ette tunne? Onko festarit tuttu? Joo. Haluatko kertoa, Kiko, mitä tarkoittaa festarit? Yleensä on kesällä isommissa kaupungissa on ja kestää noin 2-3 tuntia ja paljon bändejä ja artisteja osallistuu ja se Kyllä. maksullinen. Kyllä, joo. Yleensä maksullinen. Täytyy ostaa liput. Mulla on täällä kans auki, eli festarit. Niin se on juhla tai tapahtuma. Ei välttämättä aina liity musiikkiin. Voi olla elokuva, elokuvafestivaalit. Eli mä en muista, oliko pohjoisessa elokuvafestivaalit ja siellä näytetään uusia elokuvia tai elokuvia, jotka on tehnyt ihmiset, jotka ei ole niin tunnettuja välttämättä vielä. Ja sitten on myös meille tuttu musiikkifestivaali. Muistatteko tai oletteko käyneet Suomessa festareilla? Minkä nimisiä festareita Suomessa on? Meillä Joensuussa järjestetään sellainen kuin Ilosaari Rock. Kyllä, Ilosaari Rock. Onko joku muu kuullut Ilosaari Rockista?
Onko tuttu? Se oli Joensuussa, eikö niin? No, Turussa järjestetään myös yksi festivaali. Ruiz Rock. Kyllä, Ruisrock. Turku. Jyväskylässä järjestetään yhdet festivaalit aina kesällä. Se on samanniminen radiokanava. Suomi Pop. Suomi Pop, kyllä. Suomi Pop-festivaalit. Kyllä, ja niitä on kyllä tosi monta muutakin, mutta nämä on ehkä sellaiset tunnetuimmat festarit. Oletteko käyneet Suomessa festareilla? En ole vielä käynyt. Haluaisitko joskus käydä? Joo. Jes, entä muut? Oletteko käyneet festareilla Suomessa? En Ei. vielä käynyt, mutta haluaisin. Joo. Toivottavasti jonakin päivänä. Joo, mäkään en ole käynyt festareilla, koska on tosi kalliit joskus ne liput, niin en ole vielä ostanut kertaakaan festarilippuja. Taisinko kysyä, paljonko tämä No, riippuu festareista. Ja no, esimerkiksi Suomi Pop-festivaalit, niin ne on 3 päivää. Niin mitähän ne maksaa? 3 päivän lippua taitaa maksaa yli 300 €. Ja yksi päivä on ainakin 100 €, muistaakseni. En ole ihan varma. Täytyy varmistaa, mutta ainakin ja Ruisrock on mun mielestä myös sellainen, että se on tosi suosittu, niin siellä on kalliimmat ne liput. Kiitos, se on paljon. Mutta joskus ihmiset myyvät ennen festareita omia lippuja, niin voi saada myös halvemmalla niitä. Mutta ainakin Suomipopin liput on itselle liian kalliita. No joo. Täällä on vielä sana konsertti. Miten selitetään, mitä on konsertti? Konsertti. Onko tuttu? No, jos se on klassinen musiikkinen konsertti, se on paikka, jossa Joo, olit ihan oikeilla jäljillä. en voi selvitä. En puhunut paljon aikaa. Ei mitään hätää. Haluaako joku auttaa Katjaa vähän, mitä on konsertti? Miten Se on jatketaan? yleensä lava, missä bandi tai orkesteri soittaa omaa musiikkia tai joku muu tekemään musiikkia. Se on musiikkitapahtuma. Kyllä, tosi hyvä. Musiikkitapahtuma, musiikkitilaisuus, ja voidaan täältä vielä katsoa. Eli tilaisuus, jonka ohjelma muodostuu kokonaan tai pääasiallisesti. Pääasiallisesti tarkoittaa sitä, että siellä voi olla jotain muuta, mutta suurin osa on pelkkää musiikin esittämistä. Ja täällä lukee myös, että konserttiin pääsee kaikki, mutta siitä yleensä täytyy vähän maksaa. Ja joskus on myös maksuttomia konsertteja. Esimerkiksi jos oppilaiden täytyy pitää joku konsertti, niin se saattaa olla maksuton. Joo. No, sitten täällä on sana fani. Kuka on fani? Fani on ihminen, joka tykkää musiikosta tai artistista. Kyllä.
Muusikosta, artistista tai bändistä, kyllä. Tosi hyvä. Ja bändi täällä. Eli miten selitetään suomeksi, mikä on bändi? Mistä se koostuu? Bändi Koostuu. koostuu Joo. soittajia ja lauluja, laulaja. Kyllä. Soittajasta tai soittajista ja laulajasta tai laulajista. Tosi hyvä. Eli bändissä on ihmisiä, jotka soittavat musiikkia ja esiintyvät yhdessä. Kyllä. No sitten on laulun sanat ja laulun sävel. Melodia. Onko sävel tuttu sana? Sävel. Kyllä. Niin, Joo. säveltäjä Kyllä Jan se. Sibelius. Kyllä, säveltäjä on henkilö, joka on kirjoittanut sen musiikin, eli ne nuotit. Ja sävel tarkoittaa niitä nuotteja ja mikä ääni siitä tulee, kun niitä soittaa. Kyllä. No, sitten on keikka. Keikka ja konsertti. Onko niillä eroa? Keikka, konsertti. Onko teidän mielestä sanoilla eroa? Mielestäni on eroa, että keikoilla ihmiset seisomalla ja konsertissa yleensä istumalla. Kyllä, minunkin mielestä ne on vähän eri asia. Konsertti on ehkä minun mielestä vähän hienompi. Pitää olla ehkä tietynlaiset vaatteet. Keikka on ehkä semmoinen rennompi tai sitten se voi olla erilaista musiikkia. Keikalla voi olla ehkä semmoista, no miten sanoisin, konsertissa on ehkä enemmän sitä iskelmää tai klassista musiikkia, mutta keikalla ehkä enemmän rockia ja poppia ja näitä. No, tästä puhuttiin. Mitä nämä ovat? Täällä on jazz, blues, rock, klassinen musiikki, etno, pop, iskelmä, heavy, techno, country ja rap. Mitä nämä ovat? Ne ovat musiikin lajeja. Kyllä. Musiikki, lajeja ja sitten on vielä toinen sana. Onko tuttu? Musiikki. Tyylet. Musiikkityylit, kyllä. Ja sitten, no vielä on sitten vielä yksi sana. Siinä on G, musiikki. Musiikkigenre. Kyllä. Voi anteeksi, mä oon kirjoittanut vahingossa tänne yhdellä illä. Kyllä, musiikkigenre. Tosi hyvä. Musiikkigenre. Kohta päästään juttelemaan, mikä on teidän lempimusiikkia, mutta vielä ennen sitä, niin jutellaan vähän sanastoa. Pieni hetki, mä nappaan täältä. Mitä instrumentteja tiedät? Mitä instrumentteja? Nyt voit... Piano, kitara, Piano, kitara, huudelkaa vaan. huilu, Huilu. Mitä muuta? ukulele, Hyvä. Sanokaa, viulu. kyllä hyvä. Ukulele, viulu. Sanokaa muutkin vain. Rumpu. Rumpu, hyvä. Hello. Sello, hyvä. Mitä muita tulee mieleen? Miettikää joku bändi ja mitä kaikkea siellä soitetaan. Entä mikä on se, joka näyttää kitaralta, mutta siinä on vähemmän kieliä? Basso. Kyllä, basso. Tuleeko vielä jotain mieleen? Saksofoni. Saksofoni, hyvä. Tuleeko vielä jotain mieleen?
No tässä on jo aika paljon. Mä oon ihan hyvä. No, oletko soittanut joskus jotakin instrumenttia? Onko joku soittanut? Joo, olen harrastan pianon soittoa. Pianon soittoa. Kuinka kauan olet soittanut? Noin pari vuoden aikana harjoittelen melkein joka päivä. Joo. Harjoittelen joka päivä. Aloititko vasta aikuisena soittamaan? Nuorena. Nuorenakin, niin harrastin ja oli pitkään tauko, sitten aloitin uudelleen. Joo, nuorena soitin pianoa, mutta minulla oli pitkä tauko ennen kuin aloitin uudelleen. Joo. Entä muut? Oletteko te soittaneet jotain? No, minä myös osaan soittaa pianoa. Lapsena minä kävin musiikkikoulussa. Ja tällä hetkellä joskus soitan sähköpianoa. Minulla on sähköpiano. Sähköpiano. Osaatko sanoa, montako vuotta olet soittanut pianoa? Minulla myös oli pitkä tauko, mutta noin 15 vuotta. Joo. Olen soittanut noin 15 vuotta. Joo, tosi kivaa. Mä olen myös halunnut joskus soittaa pianoa ja en ole vielä aloittanut, mutta ajattelin, että voisin osallistua aikuisten kursseille, missä opetellaan soittamaan pianoa ihan alusta asti. Koska minun mielestäni piano on todella kaunis soitin. No, onko muita, jotka on soittanut tai laulanut vaikka bändissä tai laulaa itsekseen? Mä soitin rumpuja vähän teini-ikäisenä. Teini-ikäisenä. Joo. Mulla, Soititko bändissä vai? No mulla oli vain yksityinen opettaja. Joo, mulla oli yksityinen opettaja. Kyllä, kiitos. Soititko kuinka kauan? No, se rumpusetti. Se kesti 2 vuotta, kun mulla oli se rumpusetti ja Joo. oli mahdollisuus treenata, harjoitella. Sitten mä muutin toisen kaupunkiin, missä ei ollut rumpusettiä. Siksi se harrastus loppui. Joo. Harmittaako se sinua, että et pystynyt jatkamaan? Kyllä. Aika hirveästi. Haluaisitko joskus nyt myöhemmin aloittaa uudestaan tämän harrastuksen? Ilman muuta haluaisin. Tässä meidän kaupungissa on se musiikkikoulu, missä saa opiskella ei käy. Mikä se verbi käy? Tämän? Opetella. Opetella rumpuja, kyllä. Joo. No, toivottavasti pääset uudestaan harjoittelemaan. Kiitos.
Kyllä. No onko vielä joku, joka haluaa kertoa, oletko soittanut? Tai voit sanoa, että et ole soittanut, mutta olisit halunnut. Joo, mä oon soittanut pianoa mä aloitin soittaa pianoa, kun mä oon 10-vuotias. Mutta mulla on aika pieni tauko ja sitten mä opiskelen soittamaan pianoa kotona. Mä opiskelen soittamaan pianoa itsenäisesti. Mä opiskelen soittamaan uusi instrumentti, joka on kitara. Oi. Ja joo, mä osallistuin kitarakurssi yksi kertaa viikossa ja sen kestää noin 20 minuuttia. Joo, kiitos. Onko ollut vaikeaa opetella soittamaan uutta instrumenttia? Uutta kitaraa? Joo, tietysti mielestäni se on vaikeaa, mutta mä haluan kokeilla uusia asioista ja mä voin yrittää Parhaani. parhaani. Kiitos. Joo. Kyllä. Se on, kun se on niin erilainen soitin. Totta kai varmasti myös pianon soittamisesta on ollut apua. Kuitenkin täytyy osata lukea nuotteja ja pysyä rytmissä, mutta vähän erilainen tekniikka, millä sitä soitetaan. Joo. No, onko täällä joku, joka on laulanut kuorossa? Onko kuoro tuttu sana? Kuoro. Joo. Yläasteella oli kuorokilpailu. Oi. Oli. Voititteko? Emme voittaneet, mutta harjoiteltiin kovasti. Ja tuo kilpailu, siis luokkakaverin kanssa, koko luokka osallistui. Luokkakaveri, Niin. joo. Luokkakavereiden kanssa osallistuitte siihen. Oliko se kivaa harjoitella kisaan? Niin, oli kiva. Tykkäsitkö? Kyllä, kiitos. Onko joku muu, joka on laulanut kuorossa? Mä olin lapsena kuorossa, mutta olen aika huono laulaja, niin en ole jatkanut sitä harrastusta. Laulan nyt vain yksin kotona tai autossa. Minä myös osallistuin laulamaan kuorossa. Niin mun koulussa on musiikkiteatteri sinne ja mä voin laulaa mun kavereiden kanssa ja meillä on esitys seuraavana vuonna. Joo, seuraavana vuonna. Oi. Tykkäätkö laulamisesta kuorossa? Mä tykkään siitä paljon, koska mielestäni se on tosi hauska harrastus ja mä voin tietää enemmän ja mä voin oppia muista opiskelijoista. Kyllä. Joo, se on sellainen, että siellä pääsee oppimaan musiikista myös, mitä kaikkia ääniä siellä laulussa täytyy löytyä. Jes, no otetaanpa sitten seuraava.
No täältä voidaan, eli voit kertoa, mitä musiikkia kuuntelet, onko sulla lempibändiä tai lempilaulajaa tai lempityyliä. Voit valita, mitä haluat kertoa. Eli onko sulla jotain tiettyä bändiä, laulajaa tai musiikkigenreä, musiikkityyliä, mistä tykkäät? Olen iso fani se raskasta metallia. Raskaan metallin iso fani. Ei raskaan, vaan Ranskan, no niin. raskasta metallia. Kyllä, raskas metalli, mutta kun sanotaan minkä, niin raskaan metallin fani. Kyllä. Eli raskas metalli. Ja sanotaan tähän heavy metal. Kyllä. Onko sulla joku tietty bändi, josta tykkäät erityisesti? No niitä on aika paljon näitä bändiä. Olisi vaikea valita Valita. niistä. Esimerkiksi Suomessa aika hyviä metallibändiä. Mun lempi voisi olla Amorphis, Joo. sanotaan. Mun lempi. Ja se on suomalainen. Joo, kyllä, tämä on suomalainen Suomalainen bändi. bändi on. Kirjoitetaanko se Amo... Sitten R, R, P, sitten H Joo, ja C. näin. No niin, Kyllä. Amorphis. Kyllä. En ole koskaan kuullut, täytyy katsoa. Mun sisko tykkää myös raskaasta metallista, mutta mä No sitten kysy häneltä, hän tiedätkö? saattaa tietää. Kyllä. Kiitos. Haluanko joku toinen kertoa, mistä Joo. musiikista tykkää? Sano vain. Minä tykkäsin nuorena salsasta, eli latinosta musiikista. Ja nykyään tykkään suomalaisesta popista, kuten mun lempibändi on Levi and Levins, vaikka Levi ei and the enää Leavings. olemassa. Mutta heidän musiikkia vielä on. Sitä Niin, voi kuunnella. ikuinen. Suomalaista popista. Minun lempi bändini. Onko joku kuullut Levi and the Leavingsistä? Onko tuttu? Varmaan joku kuullut, minä lähden Pohjois-Karjalaan. Kyllä. Tunnettu biisi. Oliko sen nimi ihan täysin Pohjois-Karjala? Minä en muista. Katsotaan. Levi and the Leavings. Kyllä, se on vain Pohjois-Karjala. Pohjois-Karjala. No, kukaan ei näytä tunnistavaa, mutta käykääpäs kuuntelemassa vaikka tunnin jälkeen Levi and the Leavings Pohjois-Karjala. Se on tosi tunnettu kappale Suomessa ja aika tärkeä myös monelle. Kiitos, Akiko. Haluaako joku vielä kertoa, mistä musiikista tai bändistä tykkää? No, minä tykkään vanhaista bandista kuin Queen tai Aha. Vanhoista. Oliko bändeistä vai biiseistä? Anteeksi, kuulin vähän huonosti. Bandista Queen, Aha, Alphaville. Mä tykkään rockmusiikista ja myös synthpop-musiikista.
and rock ja pop-musiikista. Joo. Ja myös minä tukkaan suomalaista biisistä, esimerkiksi Tuutu-laulusta. Tosi kaunis. Tuutulauluista, eli niitä, mitä lausta. Joo, joo. Joo. Kuten esimerkiksi tuutulauluista. Onko sulla joku tietty tuutulaulu, mistä tykkäät? Tietääkö muut, mitä tarkoittaa tuutulaulu? Se on laulu, joka laulavat ennen mennä nukumaan. Kyllä, kyllä. Tuli Eli bilejä. kyllä, tuutulaulu lauletaan esimerkiksi lapselle ennen kuin hän menee nukkumaan. Kyllä. Eikö se tuutuu tupakkarulla? Joo, se on yksi tunnettu, mistä tiesit tänne tulla. Kyllä, se on tuutulaulu. Kiitos, Katja. Onko vielä joku, joka haluaa kertoa? Hei, eilen mulla oli koulutus ja koulutuksen lopussa kuunneltiin yhdessä kauneen laulun, jonka nimi on Täydellinen elämä. Suosittelen kovasti kaikille. Täydellinen elämä. Joo, mä kirjoitan tähän Täydellinen elämä. Käykää kuuntelemassa. Mäkään en tunnista. Munkin täytyy käydä kuuntelemassa sitten tämän tunnin jälkeen. Laulaja on Syvi. Suvi, onko Teräsniska? Niin. Joo, Teräsniska. Joo. Suvi Teräsniska, Täydellinen elämä. No, mistä te kuuntelette musiikkia? Kuunteletteko radiosta, puhelimesta, CD-levyltä? Mistä kuuntelette musiikkia? YouTubesta. Mä kuuntelen musiikkia YouTubesta. Kyllä. Mäkin tosi monesti käyn YouTubessa. Mä tykkään myös katsoa musiikkivideoita. Entäs, kuunteleeko kaikki YouTubesta vai kuunteleeko muualta? Radiosta. Mä kuuntelen musiikkia radiosta, kyllä. Entä muut? Mä kuuntelen musiikkia Spotifyssa vai tietokoneella? Joo, Spotifysta tietokoneella. Se on todella yleinen, kyllä. Minullakin löytyy Spotify tietokoneelta ja puhelimelta. Mäkin kuuntelin musiikkia Spotifysta tai YouTubesta ja kun tykkään kovasti, sitten mä voin ostaa CD-levyn tai jopa vinyylilevyn. Oi, keräiletkö vinyylilevyjä? No ei kovasti, ne vaativat tilaa. Joo. Mulla on kokoelma, mutta ei niin iso kuin yleensä on. Mulla on noin 40 vinyyliä vaan. Joo. Ei se paljon, mutta tää on niinku mun lempit. Lempiharrastus. Ei, mutta vaan lemmit vinyylit, eli Lempi albumit. lempivinyylit. Kyllä, lempialbumit. Lempialbumit, kyllä. Kyllä. Onko joku muu, joka keräilee CD-levyjä tai vinyylilevyjä? Minusta tuntuu, että
Nykyään aika harva ostaa enää levyjä, koska on juuri Spotify tai YouTube. Silloin kun minä olin pieni, niin silloin ehkä enemmän ostettiin levyjä. Ja oli, sitä kutsuttiin mankaksi, eli mankka näytti radiolta ja siinä päällä oli sellainen, mihin pystyi laittamaan levyn ja soittaa musiikkia. Minulla oli paljon lastenlaululevyjä ja joululevyjä. No, täällä on jo vähän mainittu suomalainen suosittu bändi, mutta sanokaa, tunnet mitä muita suomalaisia suosittuja bändejä tai artisteja tiedätte? No, esimerkiksi Rauli Sommerjoki, Joo. Joka kirjoittaa Tuutu laulaa, joka minä pidän. Jotta minä pidän. Miten? Somerjoki, joo. Somerjoki. Näyttää Tuutu laulut. Minusta hän kirjoitti paljon kauniita biisiä. Biisistä? Oi, biisiä. Kyllä, biisejä. Tosi hyvin sanoit. Kauniita biisejä. Hyvä. Mitä muita suomalaisia laulun kirjoittajia tai artisteja tai bändejä tiedätte? Halo Helsinki. Kyllä, Halo Helsinki. Se on todella suosittu. Sitten on yksi bändi, joka oli todella suosittu, joka teki tänä vuonna comebackin. Se on PMMP, jotain sellaista. Kyllä, PMMP. Hyvä. Ne oli poissa noin 15 vuotta tai montako. Ainakin 15 vuotta, en muista itsekään. Mutta he ovat todella suosittuja. Mitä muita bändejä on? Apulanta. Apulanta, kyllä, todella suosittu. Sitten on yksi. Sitten on niitä, mitä ei enää ole, mutta on rock-yhtye, jossa on kolme kirjainta. Him. Kyllä, him. Esimerkiksi biisi Join Me on ainakin todella tunnettu. Ville Valo laulaa himissä. Sacrament on kaunis laulu. Kyllä. Sitten on vielä yksi. On Nightwish. Onko tuttu? Joo, kyllä. Nightwish. Siellä on monta. Monta monta laulua ja Tarja Turunenkin oli siellä laulamassa. Mä tietääkseni hän ei ole enää laulaja. Joo, ei ole. Tarja Turunen lauloi Nightwishissä vuoteen 2005 asti. Mä en tiedä, mitä hän nyt tekee. Tarja on ollut ainakin mun mielestä The Voice of Finland-ohjelmassa tuomarina. No varmaan sillä on nyt joku oma soloprojekti. Nightwishillä on kyllä monta monta biisiä. En osaa edes valita, että mikä laitettaisiin. No Amarath on ainakin sellainen, mistä minä tykkään. Laitetaan tänne esimerkkinä. Mitäs muuta? Klamydia, kyllä. Kyllä, se on myös suomalainen suosittu. Yksi mun lempibiisi heiltä on
pienen pojan elämää. Joo, niin se on, tunnen. mun mielestä se on tosi kaunis biisi ja kertoo On siitä. kaunis. Ja on kiva, että mies kirjoitti niin ihana teksti. Kyllä. Se on minun mielestä todella koskettava ja käykää kuuntelemassa, jos ette ole vielä kuulleet tätä todella hyvät sanat tässä biisissä. Kyllä. Tuleeko vielä jotain mieleen? Lordi, joka Lordi. voitti Euroviisi. Kyllä. Vuonna 2006 taisi olla. Kyllä. Hard, eikö sen biisi, oliko sen biisi nimi Hard Rock? Halleluja. Halleluja. Onko tuttu? Joo. Entä muut? No tietysti. Kyllä tämä on aika semmoinen ikoninen, sanotaanko näin. Se on jokainen, joka on asunut Suomessa, on varmasti kuullut jossakin vaiheessa tämän biisin. Kyllä. No, sano joku suosittu bändi sun kotimaasta. Onko sun kotimaassa joku, jonka esimerkiksi kaikki tietää? Esimerkiksi. Minusta, jos kyseessä on Venäjä, kaikki tietävät vain venäläiset klassinen säveltäjä. Joo, klassiset säveltäjät Venäjällä on todella tunnettuja. Mun mielestä aika moni tietää, on tällainen laulu, Miljoona ruusua. Minun mielestäni kaikki tuntee alla. Mä en ole varma, miten se kirjoittaa suomeksi. Pugacheva. Ja Kyllä. yksi, joka oli 2000-luvun alussa, niin Dima Bilan on mun mielestä myös osa tietää Dima Bilanin. No kyllä, hän oli Euroviisumi kilpailussa saman aikaan Lordin kanssa. Lordi Kyllä. sai ensimmäisen paikan ja Dylan toi toisen. Kyllä, niin mun mielestä hän on jäänyt aika monelle mieleen Venäjältä, kyllä. Ja maailmassa on tunnettu venäläinen projekti on Tatu. Miten se kirjoitetaan? Niin kuin Tatu, 2 O. Niin kuin tatuointi. No joo, niin kuin tatuointi, mutta tatu. Joo. Niin, se oli duo. Duo, kyllä, kaksi tyttöä. Niin, nuorta näistä. Okei, no hyvä, että täällä on ihmisiä, jotka tietää. No entä Akiko, onko sinun kotimaassa joku bändi tai laulaja, joka on tunnettu? Joo, bändistä ei tullut mieleen, mutta laulaja Kyu Sakamoto, hänen laulu Sukiyaki song oli tosi Joo. niin suosittu. Kirjoitinko oikein? Joo. Joo, yes. Täytyy tarkistaa. Olen aika varma, että tiedän laulun, mutta en ole ihan varma. Mutta kiitos. Kiyu Sakamoto. Kyllä. Eikö hän on japanilainen, joo. Kyllä. Ja Japanista on tullut aika monta sellaista laulua, musta tuntuu, että ihmiset tietää, mutta ihmiset ei ikinä muista sen artistin nimeä. Mutta sitten kun soittaa jonkun pätkän, niin heti, aah, mä olen kuullut tämän joskus.
Ja, joo, ja mun mielestä Suomessa tosi moni tietää ainakin Studio Ghiblin elokuvia, Ah, juu. niin Kyllä. Suomessa on näytetty ihan televisiossa, ainakin kun mä olin pieni, tosi monta Ghiblin elokuvaa, niin ainakin Niin. sieltä Naapuri sävellykset Totoro. on. Kyllä, Naapuri Totoro ja oliko se Liikehtivä linna? Mikä sen nimi on suomeksi? Katsotaan Englanniksi se on Howl's Moving Castle, mutta mä en muista, mikä se on suomeksi. Ja Kikin kuljetuspalvelu. Kyllä. Liikkuva linna se on suomeksi. Liikkuva linna. Joo. Liikkuva linna se on vain suomeksi. Joo, ja henkien kätkemää. Ja ne on Suomessa todella suosittuja ja musta tuntuu, että kaikki tietää ainakin nuo elokuvat. Joo. Yes. No kiitos paljon. Katsotaanpas vielä. No, mitä mieltä olette? Saako olla eri mieltä musiikista? Saako olla eri mieltä? Eli esimerkiksi, saanko me olla eri mieltä, että mun mielestä pop-musiikki on parempi kuin esimerkiksi Alexander sanoi, että raskas metalli on hyvää. Saanko mä olla eri mieltä? Kyllä. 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 Miksi musiikista saa olla eri mieltä? Koska yksilöllinen. Kyllä. Eli miten se on jokaisen, voidaan sanoa, henkilökohtainen asia. Tai jokaisen oma päätös tai jokaisen oma asia. Kyllä. No, mitä mieltä olette? Miksi ihmiset tykkää musiikista? Mitä mieltä olette? Koska musiikki koskee sydämeen. Kyllä, todella kauniisti sanottu. Koskettaa sydäntä. Onko muita ajatuksia? Koska musiikki auttaa meitä rentoutumaan. Auttaa ihmisiä rentoutumaan, kyllä. Sekä musiikki ihmisiä lohduttamaan. Kyllä, musiikki lohduttaa ihmisiä, kyllä. Eli voidaan myös sanoa, että musiikki tai musiikin avulla voi käsitellä omia tunteita. Esimerkiksi se Klamydian laulu Pienen pojan elämää, niin mun mielestä siinä käsitellään myös vähän omia tunteita. Millaista on kasvaa ja se, että ei ole, että tarvitsee tilaa kasvaa, oppia, olla ihminen. Ei voi olla aina joku sanomassa, että älä tee näin, että asioita pitää kokea. Kyllä. Myöskin musiikki vaikuttaa mielialaan. Kyllä. Todellakin. Ja joskus, jos haluaa olla paremmalla tuulella tai jos jokin jännittää ja tarvitsee hetkeksi unohtaa omat ajatukset, niin voi laittaa itseä piristävää musiikkia.
Kyllä. Tosi hyvä. Jes, katsotaanpas, mitäs meillä on vielä täällä jäljellä. Meillä on muutama minuutti. No joo. Oletko opetellut suomen kieltä musiikkia kuuntelemalla? Oletko opetellut suomen kieltä musiikkia kuuntelemalla? No, minä yritän vähän, mutta joskus on vaikea kääntää tekstiä. Kyllä. Mutta tällä hetkellä YouTubessa on suomalainen laulu Viimeinen tanssi, ja se on helppo. Kyllä. Sen teksti on helppo. Joo, olen vähän samaa mieltä, että joskus voi olla vaikea opetella musiikin avulla, koska no, joskus laulussa voidaan käyttää todella paljon lyhenteitä tai slangisanoja tai todella tiettyjä tiettyyn harrastukseen liittyviä sanoja, ja joskus musiikki on niin nopeaa, että ei saa selvää, mitä siellä lauletaan. Mutta musiikki on myös todella hyvä keino opetella, harjoitella kuuloaistia, erottaa sanoja, vaikka aina ei ymmärrä, mitä ne tarkoittaa. Kyllä. Entä muut? Kuunteletteko musiikkia, että oppisitte paremmin kieltä? Joo, mielestäni musiikki voi auttaa minua oppimaan kieliä, erityisesti suomea ja englantia. Kun mä opiskelen suomea, mä kuuntelen musiikkia suomiksi, niin mä oppia uusia sanastoja ja myös kuuntelemaan parempi, niin mä ajattelen, että tietysti se voi auttaa jotain tavalla. Kyllä. Se on hyvä keino. Ja juuri voi vaan kävellä vaikka pihalla, luonnossa, metsässä ja vaan kuunnella musiikkia. Sieltä jää jotain kuitenkin mieleen. No, täällä on tällainen kuva. Se voi olla vähän hassu. Täällä on kysymys, että tiedätkö, mistä tämä kuva on? Mä voin antaa pikkasen vinkkejä. Sibelius, se on Sielku. Kiisto. Ei tarvinnut antaa vinkkejä, ihmiset tiesi jo. Kyllä, tämä on Sibeliuksen. Voidaan etsiä muistomonumentti, taideteos. Tämä kuva on otettu alhaalta päin, mutta muistatteko, missä tämä taideteos on? Helsingissä. Kyllä. Sibelius-monumentti. Otetaan kuvahaku. Kyllä, se löytyy Helsingistä ja näyttää. Saadaankohan me vähän isompaa kuvaa? Näyttää tältä. Tiedättekö, mitä nämä putket kuvastaa? Mitä ne tarkoittaa? Ne liittyy jollakin tavalla musiikkiin. Täällä näkyy, missä se on. No, ne on vähän niin kuin urun putkia. Tiedättekö, mikä on urku? Mitkä on urut? Kyllä, urku on Kirkossa kirkko oleva aina soittin. Kyllä, ja siellä on juuri tällaisia putkia. Se on vähän niin kuin urun putket ja juuri kuvastaa sitä musiikkia, kuinka se ääni kaikuu näissä putkissa.
No, oletteko joskus nähneet tätä ihan paikan päällä Helsingissä? Kyllä, olen käynyt. Oliko se iso? Tässä ainakin näyttäisi olevan todella iso taideteos. Niin, mutta en muista yli 10 vuotta Aa, sitten. siitä on pitkä aika, joo. No, täällä sanotaan, että se painaa 24 tonnia, eli todella painava. No, se on tehty teräksestä, sen takia se on painava. Ja 8,5 metriä korkea ja 10,5 metriä leveä, se on aika iso. Ja tehty vuonna 1967. No, sanokaapa, mitkä on tunnettuja Sibeliuksen säveltämiä lauluja? Maamme laulu. Kyllä, maamme laulu, yksi tunnetuin, yksi tärkeä, kuuluu kaikissa Suomen maaotteluissa ja juhlissa. Sibeliuksella on kyllä monta muutakin hyvin merkittävää sävellystä Suomen musiikkihistoriassa. Kyllä. Tam mainita se Finlandia. Hymni. Kyllä, Joo. Finlandia hymni. Sinfonia. Tosi moni olisi halunnut, että Finlandia olisi ollut se Suomen kansallislaulu. Monen mielestä Finlandia on paljon kauniimpi. Mitä mieltä te olette? Tai muistatteko, miltä nämä laulut edes kuulostaa, sävellykset? Oi Suomi. Kyllä. No, katso päivältä, mutta käykää nyt tunnin päätteeksi kuuntelemassa. Siellä oli Suvi Teräsniskan biisiä ja sitten oli Klamydian biisiä ja käykää katsomassa. Minäkin käyn. Ja vielä Sakamoton biisikin pitää käydä katsomassa. Melodia. Yes. Kiitos paljon osallistumisesta ja nähdään parin viikon päästä. Ensi viikolla on toinen opettaja. No, kiitos, moi. Moikka! Kiitos kaikille. Kiitos, moi moi! Moikka! Hyvää alkanutta syksyä. Kiitos samoin!